No niin, täällä on uusi tai vanha peli tällä hetkellä työn alla. Tää on Enderal, tää on Skyrimin modi, löytyy Steamista. Ja tätä on aika hyvin kehuttu. Alun perin ilmestynyt saksalaisena, saksan kielellä. Ja sitten niinku 2016 käännetty tosiaan niinku muille kielille. Pelaajalehti mun mielestä kirjoitteli tästä artikkelin 2019. Mä en ole muuta kuin alkua vähän pelannut. Ja nyt ajattelin ruveta testaamaan tätä näin, että jos tää nyt onnistuisi. Ja jos tietysti tää kamera tässä tiltaa, niin asialla ei voi mitään, mutta kokeillaan. Tähän on siis tehty ihan täysin alusta tämä näin, niin ei perustu siis Skyrimiin ja Elder Scrollsiin mitenkään. Kivat efektit. Iskän kanssa pitää puhua. Tykätään lihasta. Tämä on vähän ehkä... Ruudun päivitys ei ihan... ole paras mahdollinen, täytyy katsella. No. Skyrimiinkin alkaa olla aika vanha peli kyllä, että... Komea patsi. Iskää. Oh, hey there. I didn't see you coming. So, how did it go? Did you find it? Where are we? We're at home, silly. Where else would we be? Just mommy, sister, you and me. Now tell me, how did it go? Did you find it? No? Pity. Maybe you're simply looking in the wrong places. Did you ever think of that? Oh well, who knows? Say, why don't you go inside and see if you can help mommy with the cooking? The creator was kind to us today and sent a big fat elk right in front of my bow. He's gonna meet us then again. Francisco Goya. Tässä on sama käyttöjärjestelmä kuin Skyrimissä. Tuo on vähän ehkä creepyä. Totally forgot what a mess I left here. But I was right, wasn't I? A real gem we've got here. Well then, let's waste no more time and get to it, shall we? What? Now would you look at that? I totally forgot about it. They're dead, don't you remember? You murdered them back then. Both of them. Mitä? No use crying over spilled milk, right? At least this means there's more meat for the two of us. Okay. You still remember how to do this, right? First, off with the skin. Slice up the belly, then out with the entrails. I'll look for a nice sharp knife in the meantime, to cut off the head. I don't think either of us wants to eat that, do we? Oh, silly, what's this again? We both know that's a lie. You did it. I remember it all. First, you set this horrible fire to your sister's crib. She screamed and screamed, and mommy heard it, but when she finally got there, nothing was left of her but burnt flesh. And... oh gosh, do we really need to go through this again? You know how sad it makes me when you do this. You killed them, period. No matter how often you tell me you didn't,
It changes nothing. You hear me? Nothing. Now please, let's start cooking. I'm so bloody damn hungry. Oh, by the Creator's name, why are you telling these lies? Isn't it enough that you murdered us? Do you really have to bother me over and over with your stupid, pathetic, and pointless whining? You know, sometimes I wish the Creator would have made me just a little less merciful. Just a little less pious. Because then I would have realized that you were tainted by sin long before any of this had ever happened. And instead of raising you, feeding you, and loving you like a father does, I would have put you in the horse trough right after you were born. Yes, I should have killed you. I should have just killed you. Just like you killed us. And now, you think you're safe because we're all under the earth, don't you? Me kaikki. Listen up, my child. You are wrong. And do you know why? Because the dead don't forget. Do you hear me? The dead don't forget. Now enough of this useless chatter. I'm bloody starving. Bring me the meat, you spoiled brat. Bring it to me. Bring me a nice crisp piece of meat. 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 Joo, Elder Scrollsissa ei olisi tällaista alkua. Let's begin with a question. It might sound simple to you at first, but I pray you to think about it. What distinguishes a free man from a slave? For now, however, let us start this story where another one ended 3 years ago, with the death of the Lightborn. For 4,000 years, they had reigned over this world. Seven Arcanists, who through their magic had acquired eternal life. Okay. In a time of chaos, they gave mankind what they thought it needed most. To be ruled over with an ironclad, fair. Within just one century, they united the shattered lands, and a single century later, their human origin was forgotten. They became gods, or Lightborn, as they let themselves be worshipped as. Yet the longer they reigned, the louder the voices grew that accused them of tyranny, the loudest being that of Naranzul Aranthiel. And he succeeded in achieving what was once thought impossible. He gathered an army, overturned the Lightborn, and gave back freedom to mankind. However, the price for this was high, because where there are gaps of power, fights erupt. As such, this world grew into what it is today. Shattered, riven, and broken into pieces. Ihan mahdollista tietysti. But all of this was merely a diversion. So that no one would notice something else. The death of the Lightborn had set something into motion, a clockwork. Having long stood still, its gears now once again slowly began to turn. This is the story of someone who wanted to be free. Epäilyttävä. Tämä oli mielestäni ihan kohtuullisen pitkä peli. Pääsemmekö hahmon luontiin? Hey, quiet, damn it. You want to wake up the entire ship or what? Olemmeko vankeja? Olemmeko vankeja? Sorry. That was a bit harsh. I'm just nervous, that's all. It was that dream again, wasn't it? Tämä näkee samaa painaisuutta. Seriously, if we had a penny for every night since we met where you woke up screaming, we'd probably be traveling to Enderal in our own starship, and well, not like this. Some things never change, I guess. Do you ever ask yourself if maybe you blame yourself for all of this? For what happened to your family, I mean?
What makes you think that? Saattaa olla pientä niinku huonoa omaa tuntoa. None. You're right. But who knows? Maybe everything is going to be different now. Tuen maailma on menossa. It's strange, isn't it? The way life sometimes goes. Now, if you had told me that a few weeks ago, I would have at the very least called you insane. But if the stories are true, there's no better place for a fresh start. Can you believe it? Apparently there aren't even any slaves on Inderal. It's amazing. Huh. Not only this whole blind passenger thing is making my headache. Epäilyttävä. We're talking about 500 pennies okay, here. Pelka. Even if we're able to find a job over there, we will still need the money for ourselves. Don't fool yourself. What we're doing here is theft. Unfortunately. But anyway, what's done is done. Salamatkustaja. I just hope the Andralians are easier on outlanders than the Neremese are. Your mother was a fugitive as well, wasn't she? Where exactly did she come from? You've told me 100 times, but I just keep on forgetting it. Okei, tässä on niinku... niinku... Okei, nää on niinku aavikolta. Kilejan on. Meri-ihmisiä, tää on niinku... Melkoinen leuka kyllä. Nää on niinku barbaaria. Nää on pitkä korvia. Okei. Okei, näillä on bonustaitoja tässä näin. Puolihaltia siis. Tää, olisiko niinku tää niinku puoliorkki periaatteessa? Tää on niinku... Se on tehnyt näköjään aika paljon muutoksia näihin rotuihinkin tässä näin, että... Onko mitään outoja? Tää on aika perus... Skyrimin niinku hahmoluonti. Niin tätä pystyy vielä muuttamaan. Siinä on ihan kuin hyvä kurttunaama kyllä. Tässä meneekin sitten loppupäivä. Tää on muuten aika jännä nää sliderit, mitä peleissä on yleensä, niin ne on aika perus ok, aika lailla kultaiseen leikkaukseen perustuu ja näin edespäin. Tässä on vähän eri väriä muualla. Vihreä silmäinen. Ihan hyvä. Mä välttämättä hirveen kauan haluaisi käyttää tähän näin.
hahmon muontiin. Okei, niin ei ole peliä periaatteessa hirveästi muutoksia tähän skyrimiin. An Eterna, right. She was one of the last of her kind to leave Maia Awenoth, wasn't she? Ironic. Seems some parents pass on their fates to their children. Anyway. Tuleekohan pelissä rasismia, kun on puolihaltija? Wait. You hear that? En kuulu mitään. Shit. Someone's coming. Women nowadays just don't want a man to guard them anymore. That's the problem. I tell you, sometimes I long for the good old days. Back when I could lift a skirt and nobody would bat an eye. Anyway, enough of the chit-chat. Now, where did I put that key? Oh, blazes, what do they want down here? The lamp! Quickly, put out the lamp! Good. Now, quiet. Ah. Here we go. Bah, smells like Vautier's balls down here. Say now, what's that chest supposed to look like? Small, with the crest of the Blue Island Coalition on it, I think. Ah, yeah, right. Black Guardian knows what the captain wants it for this shortly before Black I... Black Guardian. You go look upstairs. I'll see if I can find it down here. Okay. Oh, shit. I don't leave us any choice. We need to do something quick. You take on the old guy, I'll take the young one. Go! Throw a hook to the face! Come on, dodge! You can do it! You'll regret this, you son of a bitch! Don't regret this! Mä en ollut ikinä hyvä taistelemaan Skyrimissä. Oh man, that wasn't part of the plan. Not at all. What in blazes are we going to do now? Yes, of course, that makes sense. Eli niitä ruvetaan etsimään taas. Much longer until we arrive. With a little luck, no one will notice they're gone until then. Come on, help me search, there must be a rope or something. And I thought we were over the hump when we made it on board. It just can't ever be easy, can it? Okei, R:stä pisti pois. Köyttä. Vieläkään tuo ruudunpäivitys ei ole ihan paras maahanulle. Täytyy katsoa varmaan. Ämpäri, hehe. Suomalaisten salainen heikkous.
probabilities have turned against you. What the? Who are you? You are confused by my sudden appearance. But my identity is irrelevant. As are you, dear Sirius. Unfortunately. What? Oh shit, please don't tell anyone we're down here. Please! We didn't mean any harm. You ask that I not reveal you. For your intentions were not evil. And I believe you. But sadly, it's not compassion that rules my deeds. The first beat of a wing must happen. It is the only way the probabilities will fall into place. This is the way it has to be. The way it has been for eons. I am sorry. What the? Oh no! No! What are you doing? Please! Just don't leave! We were The two of you hid in the cargo and lived on our stocks. Then when Rick and Sebald found you, you gave them a beating. And all of a sudden, a veiled woman appeared and knocked you out with wild magic. Yep. Is that about it? Yes. I know it sounds crazy, but it's the truth. Please, my dame, we didn't have a choice. You've got to believe us. The war. We just wanted a second chance. That's all. A second chance. Yes. I think I understand you. You wanted to start a new life in a new land. And as my ship is one of the only ships still sailing the route since the wars, you were simply forced to board without paying. Yes, we could work for you, you know? We could scrub the deck, peel potatoes, anything to pay off our debt. And as soon as we've arrived... Heartbreaking. How truly heartbreaking. But let's be honest. You did have a choice. You could have signed on like all the others did, but you didn't. Instead, you've nested on my ship like flesh maggots, enjoying the good life while my crew actually had to earn their keep. And now you're feeding me this bullshit about veiled women and wild magic? How stupid do you think I am? I know your kind. You are cutthroats. Filchers. At least have the guts to admit it. What? No. You're wrong. Please, just let me explain. I don't give a shit for your explanations. If there's one thing I hate more than cowards, it's people trying to pluck my heartstrings. Okay, se ei todellakaan tykännyt. You are scum. And there's only one kind of punishment for scum on my ship. Pull him up, Ruger. But Captain, they... Do it. Of course, Captain. I'm sorry, lad. You should have stayed in Nerim. But... You can't do this. Oh, believe me. Se on aluksen kapteeni. No. Jaha. Oh, well, look at that. Someone's woken up. Rise and shine. Tie her and her comrade together and feed them to the fish. Good luck in your new life, friend. Alkaa veden pohjasta. How does it feel to be powerless? This is about your damn pride, Tina. I know I'm not real. That's a mistake. At least not according to your definition. I know damn well I'm doing. There is nothing I can do. This isn't happening. But then again, this just isn't happening. What is reality anyway? Selfish fool! Mielenkiintoista.
Right. Okei, onko mä... Tän itse asiassa... Okei, Y-navista pääsee tän pois tästä. Taumaturgi, okei. Eli tää on taitopistepaikka. Lykantrooppi, mun susi hukka voisi olla. Ei ole ennäköjään enää pistetty yläpääsi pois. Kappasemme kuolleetkaan. No joo, varmasti. Alright. Nyt katsomme. Tästä se lähtee eteenpäin. No, täytyy katsoa, että saisiko tätä ruudun päivitystä vähän ehkä paremmaksi. No niin. Nyt vähän tiputin detaileja kaukaa, niin nyt tuntuu siedettävämmältä. Eli lähdemme selviämään täällä. Aika mystinen alku. Tässä on nyt jotain. Tää on varmasti jonkinlainen Chosen One. Haltijanainen. Tai puolihaltija siis. Jokinlainen leipäveitsi olisi kiva. Sirius on kuollut. It all begins with the dreams. Tää on kyllä ihan totta. Jaha, täällä on... Helttipotioni, mikä on vähän huono, mutta... Luurangolla oli tikari. Tikarikin on ihan oma uusi mallinsa. Kivasti muokannut näitä... Skyrimin niinku... Malleja on käytetty, mutta hetkinen, mä näin tosta unta. Noni. Onks tää? Okei, nyt se oli graafinen glitsi. Tää on käynyt jollakin huonosti ilmeisesti. Päätelen tosta. Joo, graafinen glitsi vähän. Tähän on siis päivitetty Skyrimi. Placeless last lost one. Mä en ikinä tätä tehnyt Skyrimissä. No.
Nice. Nyt varmaan pärjätään vähän paremmin. Nyt ei klitsannu enää toi maa. Okei. Rotalla ei ollut mitään. Potioni. Jauhoja. Viedään jauhotkin pesästä. Niin, täällä on kaivosmiehiä ollut, mutta on vähän käynyt huonosti. Olisiko tää mitään taikoo? Okei, näillä on joku Blood of the First Ones. Okei, bonus. Kuume. Jaa. Ensimmäinen dunkku. Tykkään toisaalta mitä tälle on tehty tälle pelille. Käytetty jonkin verran Elder Scrollsin, Skyrimin näitä juttuja, mutta nää uudet jutut näyttää, mitä tehty, niin on hyvin sopiva. Mitä? Tossa on taitopiiri. Opin kirjasta pitelemään miekkaa oikein päin. Joku hangaroundi. Riimuavain. Näköjään osumapisteet ei tule takaisin, ellei syö ruokaa. No right. Eiköhän me näinkin päästä eteenpäin tosiaan. Jop, jop, jop. No. Lepakoita. En tiedä näkyykö se videosta, mutta tää vähän niinku visuaalista lakia tapahtuu. Ehkä jonkin verran voisin tosiaan antaa näitä detaileja. Komet paikat.
asiaa. Arkane Fever. Mennä kummi, mikä tulee maagisista paikoista. Interesting. No, tää on parempi kuin ei mitään. Okei, eli Arcane Fever on semmonen, mistä tulee debuffeja. Ja loitsimalla Arcane Feveria tulee. Okei, mikä ettei. Hauska modi tosiaan. Muutettu vähän systeemiä. Ovet. Olutta, mitä ei voi juoda. Okei, tosta varmaan pääsee eteenpäin, niin... Huono pitkä jousi. Okei, learning pointseja tarvitsee, että niinku... Että voi oppia kirjoista. Sä et voi vaan lukea kaikkia kirjoja ja tulla mestariksi. Kyllä katon, mitä siellä takana oli. Vielän tosiaan niinku... Mihin se joki meni. Toi on ilmeisesti reitti, mitä pitkin pääsee ulos sitten, kun siinä oli toi... lepäämispaikka. Ai miten ennenkin pelannut pelejä. No, tää näyttää kans hyvin jännältä. Lockpicki. Kiitos Forgotten Temple. Kyllä kiitos. Lockpicki etenkin. Ihan en on vielä niinku... maksimikantokyvyssä, mutta... Ja tänne ei pääse. Lockpickit oli ihan kätevä. Okei, tää on näitä pelejä näköjään, missä tarvii kannattaa katsoa jokainen nurkkaus. Paljon mun Arcane Feveria. Okei, se vähentää carrying capacityä ja niin kuin aina Skyrimissä, niin kaikki pelaajat rahaa ihan uskomatonta määrää romua mukana. Seitsemällä vähentynyt. Okei, kuume ei laskenut. Tulee mitä... Noin. Näin toimii. Sääntö
Niin sen siinä visiossa näki. Tässä oli valoja ja ruumiita. Se on niinku sama paikka. Hylätty temppeli. Minkä jumaluuden temppeli? Tää kronometri. En tiedä kyllä. En tiedä mikä on. Tuosta on vasemmalta taas päässyt. Okei. Eli sienet lisäävät kantokykyä. En tiennytkään tuota. Manasientä. Onko sekin joku? Selvä. Manaa tulee. Niin okei, eli tässä on mana, mutta sitten tässä on myös toi kuume juttu. Outokapistus. En pistäis kyllä olohuoneeseen. Neljä aukkoa tuommoista. Aika siennä. Haa, valoa. Jees. En harrasta. Se on kuollut johonkin. Tätä täytyisi varmaan pysäyttää. Silleen niin kuin ihan semisti, niin... systeemi nostaa tuon. Mä otan pari valokuvaa ihan siis arvostelujen vuoksi. Mä oon tehnyt noita peliarvosteluja kohta jo silleen niin kuin vuodesta 2008 lähtien. Et yleensä niin kuin vähän niille, jotka enemmän näistä peleistä tiedä, niin yrittänyt kertoa, mutta... Okei. Okay. Siellä on peikko. Näyttää kyllä rumalta. Okei, mä oon näkyvillä nyt jostain syystä. No, nyt se kattoo suoraan tänne päin. Tää ei oikein osaa. Muuta elementtaa. Thank you.
Okei, arkane fiiveri. Pahini. Pääseekö sitten? Pääsee. Niillähän oli jousipyssy. Täällä mä arvata, mikä tappoi ne kaivajat. Sniikkäys on ehkä olisi tietysti ollut parempi. Mitä se regeneroi? Ei se oikein kannattanut. Keksitään jotain muuta. Niin se on varmaan, kun se resetoitu se lähti takaisinpäin, niin siinä vaiheessa niin kuin se peli resetoi sen osumapisteet. Pitäisikö nyt yrittää uudestaan?
täällä ei ollut mitään kivaa. Heti tuli aika hyvät vahingot, kun hyökkäs niinku piilosta. Oi oi. Tää shiftiä painaa jatkuvasti, niin... Shiftiä painoin, niin se hidastuu itse. Ja oikealla blokkasi on. Okei, niin taktiikkamme huidotaan hirveästi toimi tällä kertaa. Työntää. Ja pikkasen vahinkoa. Voi hiilata kiitsiä. Okei. Okay. Tämäkin oli kiva tietää. Tässä vaiheessa. Täältä taisin ottaa kaikki mukaan. Ei muuta kuin kohti uusia seikkailuja. Aurinkorannikko. Toivottavasti siellä on aurinkoista. Mä välttämättä näytä koko peliä, vähän niinku leikkaan tästä näin palasiasta. Okei. Manaa ja healthi regeneria pitäis niinku... Pumpkinia. No. Katotaas nyt. Pitäis kerätä nyt pumpkineita. Oh, raunioita.
Hyvin on kyllä vihreätä. Skyrimin moottori vähän nikottelee niin hirveästi rehua ympäriinsä. Aha. Okei. Täällä on hiilausplänttejä. Kasvit, jotka hiilaa niinku melkein täyteen. Taas oliko niitä kurpitsoja tässä vielä. Oliva piilossa. Siinä oli toinen ja olisiko tossa kolmas, no. Niin on kaikki tässä ihan lähellä. Otettiin tästä yksi. Tossa. Ja tossa ja... Ei ainakin sieniä. Missä se on viides? Se on tää on tää viimeisen syndrooma aina, että... Kerätään kukkia. Viimeisen syndrooma aina, että... Ja. Tää on niinku... Ei kun ne on pallistuja ja... Raunioita, tonne varmaan täytyy mennä. Mutta... Kurpitsa metsästystä. Mihin pistäisin... Kurpitsoja, jos olisin. Pelin kehittämään kyllä näin, siis ihan oikeesti erota niitä tästä kaikesta vihreän seasta. Täytyy ihan myöntää kyllä. Ruutun tulee teksti, että painan nappia, mä painan nappia silloin. Okei, tossa. Tuossa. Olisiko tällä puolella vielä lisää? Nope. Eli alarinteessä luultavasti jo. Vielä yksi. Tästä mukaan joku tippumisvaara vai? Tällainen makkos 3.
painoharhaisia. Kaikki rumu vaan mukaan, mitä löytyy. Vaikutan kunnon kultistilta. Flamebite. Eli. Se on muuten totta siis. Yleensä Skyrimin alussahan sulla oli, että sä osaat periaatteessa tosiaan niin heittää loitsuja sitten tulta. Koska miksi ei? Hansa. Meillä oli se jousipyssy. Mä ois tota halunnut, mutta... Okei. Tällaista tiputaan. Okei, mä nousin seuraavalle tasolle. Yksi memory pointti, niin mä voin lukea yhden kirjan. Vähemmän kuin stamina aiheutti. Hero-menu. Okei, host. Healthy. Mana. Stamina. Arcane Fever. No sitä ei ole näköjään vielä liikaa. Kuume nousee 100%, mä kuolen. Hyvä tietää. Craftauspisteitä. Symboli. Joo, ei kiitos. En harrasta. Se oli resetoittunut se nää ansa. Huhhuh. Hauskaa, että ne käyttää vielä sielujalokyviä. Näyttää vähän siltä niinku sinne pääsis, mut se ei välttämättä... Aha, okei. Ole sellainen, mistä pääsee. Juu, ei. Toi näyttää mielenkiintoiselta. Se näyttää juurikin sellaiselta, mikä oli. Ah, arvasin. Staff of Flames. Boon rank 1. Eli... Mikähän kirjan tästä lukis? Sneakki voisi olla, koska
Sneakin... Okei, en ole enää niinku kultistin näköinen. Niin, jäi tullut. 4-4-12-4. Tää on painavampi. Pitäneen heittää menemään, jos... En välttämättä tarvi. Niin siis Oblivionista asti, miten pelattiin, on se, että niinku katsotaan esimerkiksi niinku puukkoa. Okei, siinä on paino 1.5. No jaetaan se niinku sen arvolla. Eli niinku se on vähän niinku... Se on niinku, ootas nyt. Vähän päälle, joo. Eli tää ei ole välttämättä kannattavaa, kun taas niinku... Joku kirja, jolla on 32 arvoa 0.1 kiloa painaa, niin sehän ihan huomattavasti kustannustehokkaampi kantaa tämmösiä mukana, niin näissä peleissä tuli sitten, kun oli painorajat tuli tosi nopeasti vastaan, niin tuli sitten niin kuin optimoitua, että tuotetaan semmoista arvokasta tavaraa mukaan. Tää on ihan kohtuullisen arvokasta. 7.5. Näistä en tiedä. Keto menee myyntiin. Goblet of Ancient Nation. Tällee alussa melkein mitä vaan, mutta sitten täytyy ruveta optimoimaan tota noin, että kantaa mieluummin jotain arvokasta mukana, kun ei tiedä roskaa, niin sanotusti. Ja nyt mielellään ei tapeta itsemme tohon noin ansaan niinku. Huhhuh, trolli lensi niinku. Susihukka. Jaha. No se on ollut kyllä. Saatiin kengät. Kyllä se vitosen tekee. Tässä on vaan, kato, se kuluu ja tää vaatis sitten niinku sielujalokyven niinku ladata, niin mä en ole innostunut siitä. Nää on aika samantasoiset. Okei. Nää voi varmaan heittää pois, koska ne ei ole minkään arvoisia, ne vaan vahingoittaa. Okei, jos joku on syömäkelvotonta, niin se on syömäkelvotonta tosiaan. Ja viimekin edelleenkin harmittamaan, että missä se yksi pumpkin on. Täytyy varmaan mennä kattoon tai jotain. Iltakin tulee.